Matti Lamberg, hyökkää. Tää on klasspeli varmasti ja suoraviivaisuus. Kaikki mitä laji antaa ylipäätänsä. Sitä, että päästään jätkien kanssa joukkoina menee eteenpäin ja yksilöinä kehittymään. Pitkä tauko, 15 kuukautta pelaamatta ja paljon minuutteja pitää saada, niin näin, että tää on paras paikka mun kehityksen. No ihan huikeeta, että vähän sain maistiaista viime kauden lopussa siinä, että tammi-helmikuun vaihteessa pääs kokeilemaan, mutta silloin ei ihan joka peliä kyllä pystynyt pelaamaan. Että tosi varovasti piti lähteä liikkeeseen ja nyt aika lailla ehkä kesä alle ja nyt sitten mennään ihan täyttä höyryä. Kyllä se varmasti on semmoinen kiekollisen pelin tai tuottaminen kiekollisen pelissä, että omien vahvuuksien kautta mä kyllä pystyn tuottamaan vahvan riistopelin kautta ja suoraviivaisesti maalilla ajamalla, mutta kyllä semmoinen niin kuin kulmapelistä esimerkiksi tuottaminen ja ylivoimapelaaminen niin on semmoisia, missä haluan kehittyä. No, kyllä se varmaan menee ihan tuossa kotiarjen pyörittämisessä, että siinä saa aika hyvin ajatukset pois. Kimille. Aika paha. Kyllä tuo tarkka se jugi, niin tällainen ihan yleinen pelikäsitys on ihan päätä huimaavaa. Ei mitään uutta juttua, lähdetään viemään eteenpäin ja toivon, että ihmisillä on avoimet mielet, että ymmärrän, että paljon on tapahtunut lähihistoriassa täällä näin ja ei ole todellakaan mitään helppoja juttuja ollut ja sivusta seuranneenakin ymmärtää sen, että tilanne ei ole ollut mikään helppo. Puhettakaa siitä, että nyt on sitten osallisena tässä uudessa jutussa, niin toivon, että ihmiset tulisivat avoimin mielin tänne hallille kattoon, kun pelataan hyvää lätkää ja laitetaan kaikki likoon.